Moi kaikki, Pupu sanoi jotain. Moi. Moi. Siis ketkä kaikki on nyt taas puhelussa? Minä? Minä. Okei. Oikeesti se mun kaveri, tai hän ei ole kivaa, koska hän taas katosi. Mä tulin tänne. Moi. Hieno asu sulla. Moi. Kenellä? Tulkaa tähän, niin mennään tällaiseen riviin. No okei. Mulla on vaan vähän lagia. Missä oot? No me ollaan täällä Pupunkaan vierekkäin. En mä näe sua. Mä oon sun vieressä. En mä näe sua. en mäkään. Nyt hyväksy se mun pyyntö. Kiltti. Lahjavideoa. Pitket kupe. Miksi? Oh my god! Arvaas mitä? Pupu? No. Se jolopoika pyysi mua äsken kaveriksi. Miksi? En mä tiedä. Mulla on monta poikaa, jotka on mun kavereita. Mun tyttö ja poika. Se ei niin kuin hyväksy mun pyyntöä. Mä oon jo naimisissa. Kenenkään? Janeten. Oh my god. Ja mitäs tapahtuisi, jos mä pyytäisit? Mä tappaisin sut. Kuulisin jo. Okei, jo. Kuitenkin tiedän, että se vastaa tuohon kyllä. Se ei oo Onlinessa. Kuka? On jolopoika. Mutta Janette ei. Niin. Mut siis mitä sä pyysit siltä? Keneltä? Ei vaan mä kysyin Tristanalta. Miksi ton Widget Kupen nimi voi olla vaikka Widget Spinner sitten? Mä tulen tänne sun vierenne. Sinun taakse. En sitten tule, kun sun on pakko häippästä. Sulla on samanlaiset kengät, mutta vaan eri värisenä. Toi ihme hyviä, minkä mä lähetin sulle. Sitten Kenelle? pelo. Pupulle. Nyt mulle sitten. Kato, haluatko sä, että mä lähetän? Joo. Oikeesti. Metsä, mitä sä pyysit siltä? Nostit sitten sun pään montakin kertaa. Kuinka monta kertaa sä oikein vedät tuota sun päätä ja pistät sen takas? Mitä? Kuka noin tekee? Sä. Miksi? En minä noin laittanut tätä tekemään. Yksi sarvisen, oksennus, okei. Hieno nimi sulla. Se vastas mulle jotain. Kuka? Yksi tyyppi. Joku yksisarvisen oksennus pyysi mua kaveriksi. No kiva juttu, hei. Mulla on tärkeämpääkin. Se on sun takana se yksisarvisen oksennus. Näetkö sä? Mitä sä nyt oikein menit pelaamaan? Mä en tiedä.
rock'n'roll ranta. Missä ne kaikki rokkaajat sitten on. Niin kun jos tää Ani pysyis tossa kohtaa niin kun eikä vaan toistuis koko ajan, niin se olisi ihana. Oh. Se olisi ihanaa, että yksi tyyppi niinku vastaisi mulle. Mä menen tähän tälleen, koska Puppu saattoi outa. Okei, että mä haluan tulla tohon. Noin. Riide, hei, voitko hyvä? No se mä menen Ei, tuonne. Ja sitten tuohon. Niin vaikeeta päästä vierekkäin. Älä hengitä. On vaikeeta olla hengittämättä. No niin. Älä hengitä Tuli tai... Älä nyt pilaa mun päivää. No niin, nyt päästään hyvin kyykkyyn. Kyykkypuskalle. Nyt päästään kyykkypuskalle. Juomaan Megaforcea. Ja katsomaan kännykkää, jos ei ole nettiä. Mitä? Ei ole. Ei ole. Ei ole. Ei ole. Kivaa video tästäkin Ei. nyt tulee. Ei minä tiedä. Liis. Onks tää ollut joskus vippi Ei tää vai? hyvä. Oikeesti mä vihaan tota yhtään. Nyt mä taas. Untamo, voisitko häipyä? Hyvä, kiitos. Heti kun mä menen tuosta mun hyvästä Anistani pois, niin ne on pakko häippästä. Nyt mä poistan mun kaikki videot. Et poista. Poistin jo. Nyt se on vaan. Kun Jenska, tajuuksä, että tästä alkaa uusi ura? En voi nyt käyttää mitään petsivideoita siinä. Ai niin, kun sä teet sen pelikanoankin ehkä joskus. Mä vaihoin mun nimen Tristana Play. No menkää tilaa Tristana Plays tai joku Play. Mä haluan olla Aave ja kummitella Pupu. Pupu, kato sun vieres. Oota. Kun mulla Moi, olisi vähän Pupu. tärkeämpääkin. Mun naaman Mä en edessä näe on 2 puhelinta. Hyvin pelottavaa. Joku vätetään, hei. Mitä ihmettä? No ihan sama. No niin. Pupu, mä olen sun vieressäsi. Hieno nyt- YouTuben sulle. Täällä on kolme ehdokusta vielä. Moi Pupu. Älä nyt! Mun vieressä on kautta-viiva sweetboy, kautta-viiva sydän. Ei kun tollanen ihmeviiva. Siis sydän 3. Tai jotenkin tuplasydän, en mä tiedä. Pupupapakin on täällä. En tiedä kuka edes on Pupupapa. Mä vaan kummittelen sua. Koska olen julma. Niin, Ja nyt mä haluaisitteko te voisin tähän mennä tähän. mun... Mitä? Haluaisitteko te mun tähän Minecraft-kuvaan tai tähän mun kuvaan täällä? Jees. Sano. Jees, mä haluan ne Mitä? 2 vaihtaa minun skiniä kyllä. Koska mä just on tekemässä tätä kuvaa ja mun pitäisi saada. Ja 3 muuten tähän. mun Ja- Minecraftin nimi on Jenskuf. Mun on edelleen se sama. Pupu Okei. 0508 on ton Pupun tuon. Ole kiltti! Ja ton on Tristana HD. Ja Ja mä nyt lopetan tän videon.